Olen Jao, 24-vuotias. Ja minun ammattini on lähihoitaja. Olen kotoisin Iranista ja asuin siellä 13-vuotiaaksi asti, kunnes muutimme perheeni kanssa Turkkiin ja Turkista pääsimme Suomen kiintiöpakolaisena vuonna 2014. Minulla oli täällä ihan kaikki valmis, että toi maassa olevan luvan ja ihan kaikki. Ja kun mä tulin tänne suoraan, pääsin kouluun opiskelemaan suomen kieltä. Ja sen jälkeen pääsykokeen kautta pääsin opiskelemaan lähihoitajaksi. Työskentelen täällä Kertulin vanhainkodissa. Sain työpaikan silloin opiskelun aikana, kun mä olin täällä työharjoittelussa. Ja sen jälkeen myöhemmin pääsin tänne töihin. Mun nimi on Patricia. Mä olen 29 vuotta vanha ja mä asun nyt Turussa, mutta olen kotoisin Saksasta. Ja tässä hetkessä mä kirjoitan gradua aineessa laki ja tietotekniikka. Olin onnekas ja tapaisin ihmisiä Banata ja Citybaketa. Ja heidän kautta löysin töitä ihan helposti ja nopeasti. Mä muutin Suomeen viime lokakuussa ja sitä ennen mä asuin 5 vuotta Italiassa ja siellä menin yliopistoon. Maahanmuuttajille sopeutuminen uuteen maahan ja uuteen kulttuuriin voi olla alussa vähän vaikea. Ja ihmiset ovat ihan erilaisia kuin meidän maassani. Ja kieli oli alussa ihan shokki, että oppiko tätä kieltä. Mutta kyllä sitä on tullut vähän opittua. Ja voin sanoa, että ihmiset ovat täällä Suomessa tasa-arvoisempia kuin minun maassani. Että täällä esimerkiksi suomalaisten työkulttuuri on ihan mun mielestäni hyvä, että esimerkiksi kaikki pitää olla ihan ajoissa töihin ja työt pitää tehdä ihan tarkkaan. Suomessa asuvat maahanmuuttajat pystyvät työskentelemään, jos he itse haluavat tehdä töitä ja ovat motivoituneita opiskelemaan. Esimerkiksi on hyvä, jos on joku tavoite, jota kohti voi mennä, esimerkiksi unelma-ammatti. Mä löysin mun nykyiset työnantajat työpaikkamessuilta viime syksynä. Minä mielestäni se auttoi paljon, jos voit puhua suoraan ihmisille. Jos sä olet luotettava ja haluat tehdä töitä, minun mielestäni on hyvät mahdollisuudet, että löydät töitä jollain tavalla. Mutta tarvitset kontakteja ja ihmisiä, jotka voi suositella sua tuleville työnantajille. Olen valinnut Suomessa työskentelyn siksi, että työ on ennustettavissa ja työntekijöiden oikeudet on hyvät. Esimerkiksi monet ihmisiä kuuluu ammattiliikoon. Minulle työllistyminen ei ollut vaikea, koska olen aina halunnut olla hoitoalalla töissä ja arvostan tätä työtä, mutta minun unelma-ammattini on ensihoitaja, että joku päivä musta tulee ensihoitaja. Lopujen lopuksi tarvitset aina vähän onnea ja mä olen iloinen, että mulla oli.